ensimmäinen viikko yrittäjänä jo puolessa ja tänään pääseekin sitten jo sanomaan, että welcome to the jungle. No niin, täällä sitä ensimmäistä viikkoa yrittäjänä painotellaan. Lepikossa pieni palvelus sahata muutama harmaantunut runko tuolta ja viedä katoksen suojaan. Semmonen kasa ajat tähän. Näkyy olevan vähän entisiäkin siellä. Työhön riittää nyt 540 XP. Siinäpä se on. Pinat tehtynä. Tässä oli semmonen kohde, että osoite oli kyllä tiedossa, mutta sinne ei mennytkään tietä. Tai kyllä siinä semmonen ura oli, mistä toisen kerran kun ajoin ohi, niin hyvällä mielikuvituksella voi todeta, että siinähän on tie ollut joskus. Mutta sinne oli hyvät ohjeet perille ja se kierti toista kautta. Ja siellä tuli tehtyä nyt sitten märkiä leppiä pölkyksi ja koivua ja laitettua ne suojaan. Tuli vaan siinä työtä tehdessä mieleen, että tässä on varmasti vähän niin kuin jäänyt kesken ja vaiheeseen. Ja koettiin se tärkeäksi, että työ kuitenkin tulee tehtyä loppuun asti ja puut sinne suojaan jollekin käytettäväksi. Voihan nämä hyödyntää vaikka nuotiopuina joskus. Mutta ei siinä. Kohti seuraavaa kohdetta ja seurataanpa taivalta yhdessä. Tuosta yrittäjyydestä tosiaan mainittakoon vielä, että tällä viikolla aloin päätoimiseksi yrittäjäksi. Mä oon 6 vuotta tehnyt sivutoimisesti lähinnä pihapuun kaatoja, vaikeita pihapuun kaatoja, jonkun verran pensasaitoja. Nyt sitten kun aloin päätoimiseksi, niin on tarkoitus vähän laajentaa palveluita, keskittyen toki siihen pääosaamiseen eli pihapuiden kaatoon. Pensasaitoja on tälle kesälle toki tullut hoidettua enemmän, että ne myös hoituu ja nythän se on sesonkin aikaa leikata pensaat taas muotoonsa. Ruohonleikkuuta myös tehtynä ja mitä tässä nyt onkaan. Talveksi on polttopuita vähän tullut tehtyä, että niitä on tulossa myyntiin. Eri mittaista klapia. Ja talveksi myös on suunnitelmissa tarjota pienimuotoisesti lumitöiden tekoa ihan käsipelillä tai sitten jollakin pienellä vehkeellä. Ei suuressa mittakaavassa, mutta pienesti. Tää oli semmonen 11 tilaajan spesiaali, vaikka voitaisiin ajatella näin. YouTube ei ole hirveästi tullut tehtyä videoita, mutta ehkä niitä voisi tehdä enemmänkin. Vähän seurata samalle ja
itsellehtiin näitä, että millaista se on, kun lähtee päätoimiseksi yrittäjäksi. Tällä hetkellä mielessä painaa se, että jossain vaiheessa tulee tässä kyseiseen YEL-vakuutuksen ottaminen. Ja mahdollisesti myös yhtiömuodoksi tulee osakeyhtiö. Tällä hetkellähän tämä on toiminimi.